Hei, mä oon Tiina Mattila Musiikkituotanto Kiissistä. Tänään puhutaan siitä, miksi kannattaa soittaa pianoa. Osa 2. Piano kannattaa soittaa, koska se on tosi mukava harrastus. Se on palkitsevaa monella tavalla. Kun sä opit uusia asioita, niin se tuottaa sulle monella tavalla iloa. Sä voit tänään esimerkiksi oppia sen, että tässä on keskisee. Mutta huomenna sä jo tiedätkin, että tässä on C, D, E, F, G. Ja ylihuomenna sä tiedät, että tää on C-durisointu. Ja sitä seuraavana päivänä, että tää on huppakomppi. Ja niin edelleen. Sä saat monella tavalla iloa siitä, myös sun kuulijat. Pianosoitto tuo sulle iloa myös sillä tavalla, että se kehittää sun itseilmaisua. Se antaa väylän sun tunteiden ilmaisemiselle. Esimerkiksi jos sulla on tosi kökkö fiilis ja inhottava olo, sä voit soittaa sen ulos. Tai sulla voi olla haikea, ikävä mieli ja kertoa siitä myös soiton kautta. Pianosoitto kehittää ylipäätään sun aivotoimintaa, muistia, keskittymiskykyä, kielellistä ajattelua, matemaattista päättelykykyä, kokonaisvaltaisesti sun persoonaa, lievittää stressiä ja ehkäisee jopa dementiaa. Siksi sun kannattaa alkaa soittaa pianoa. Seuraavalla kerralla me puhutaan siitä, mistä se pianosoitto oikein aloitetaan. Pysy siis kanavalla.